Vau, mikä valo. Tehdään nyt tämmönen get ready with mua, eli minä. Jatketaan tästä lukemista. Ja mä laittaudun tässä samalla. On vähän muuttunut hiusten väri, on vähän aurinko tullut enemmän esiin ja tyyliikin voisi vähän tota todennäköisesti jotain ihan uutta. Niin, aloitellaan. Voit ihan rentoutua tässä samalla. Voit vaikka itsekin laittautua tai mitä ikinä. Ihan samaa. Do what you need to do. No, mähän voin tässä samalla vaikka kertoa, että mitä meikkiä mä laitan. Nää ei ole tietysti mitään sponsorijuttui. Mutta sillä luotan tähän rutiiniin, tähän näihin tuotteisiin. Niin miksi en voisi vaikka jakaa, että mitä nää sit on. Niin mitä mä nyt laitan. Tää pensseli on tämmönen. Mikä tää oli, joku Real Techniques, tai tämmönen, niin kuin jonkun YouTube-tubettajan tekemä brändi, niin mä sit sattumoisin ostin joskus ton toisen siveltimen, ja sit mä tykkäsin siitä niin paljon, niin mä ostin tähän meikkipohjaa, tai mikä tää on, puuterityyppinen, niin kans tällaisen saman merkkisen sudin. Mutta on ihan tällainen puuterimainen meikkipohja, mineraali. Täällä näkyykin heijastus. Tällainen Korento-merkkinen. Ja siis tämähän on sävyä Cool 01. Varmaan jos on tällainen aika kalpeahko, kirjavahko, ihoni, mut joo, en mä niistä tiedä oikein näistä. Eli kansi hyvä kysyä neuvoa sitten ruohonjuurestaan. Eiköhän tää ole ihan hyvä. Siit. Katsotaanko, mihin me jäätiin tuossa Vaihtoripäiväkirjas. Eli 2 kuukautta ollaan nyt oltu tuolla reissussa. Me ei varmaan editoittu nyt, koska tai silleen mitenkään erityisemmin, että taisi olla vähän tämmöinen rennompi niin kuin yhtä soittoa tavallaan. Joo. Okei. Okay. Saatte nähdä kaikki mun oudot ilmeet ja muut sitten niin sanotut mokat. Voiko sellaisia oltakaan, mutta niinku anyways, katsotaan. Eli aletaanko lukea? Luetaan tässä välissä nyt vaikka vähän. Katsotaan, pystyykö me meikkaa ja lukea samalla. Okei. Okay. Syracuse University, Batman. Aamulla oli harkat, rikoin taas käteni. Tein kerran
alkeellisen takaperin voltin tangoilta. Monen yrityksen jälkeen, vaikka kädet oli jo verillä, sain kaverin kirjeen. Tosi pitkä kirja oli, että mietin, että miten se jakso kirjoittaa. Tulevat kysyttävät, että mitä mä oikein laitan? No, tää on tämmönen sittarista. Niin, sittarista tämmöinen paletti. Tämmönen joku Catrice-merkkinen. No sitten suurimmin on sen vegaanisia meikkeet. Esimerkiksi yksi tuote on jopa siitä ajalta ennen, kun edes tiesin, mitä vegaanisana tarkoittaa. Tää on kyllä, muistaakseni, tämmönen kuin Catrice. On tää jo vegaaninen. Piti nyt ihan teitä varten katsoa. Tää on varmaan ihan hyvä määrä. Joo, sit tää pensseli oli se, mistä mä puhuin, että minkä mä oon joskus ostanut. Ja sit tää olikin se vaan joku YouTube-tubettajan kehittävä tuotesarja. Ja on kyllä oikeesti hyvä. Tää on niinku ollut mulla varmaan monta vuotta. Ja sit nää voi pestä sillä shampoolla ja sit niinku hoitoaineella sillä huoltaa. Okei, eli kaveri oli laittanut kirjeen. Mitäköhän siinä sitten on ollut tai... Upsilla. Kirjoitin saman tien takas. Lähti Lemoine Collegeille, kun ton isän koulukaveri ja perhettä oli siellä poikansa soccer-pelissä. Sitten mentiin SU:n, Syracuse Universityn kampukselle, semmoseen söpöön baariravintola. Oh, mä muistan tän. Tää oli yks, niinku, sillä oli tosi semmonen hyvä henki. Vähän niinku jossain Irlannissa olisi ollut tai jossain niinku, sillä on tosi hyvä henki. Baari kautta ravintolaa ja juttelin varsinkin sen tän isän koulukaverin porukoitten kanssa. Tosi mukavia ihmisiä. Isä oli itse asiassa rotarityyppi. Aikoi sit, ja ne oli paljon matkustella. Alkaakohan mulla niinku tää suomen kielen taito tässä kirjoituksessa jotenkin haparoimaan. Koutsi Harkois kysyi mut tosta SU-hommasta aamulla, kun Chris oli näin mä kertonut sillä, että oltiin juteltu, niin yritän jotenkin järkkää, että pääsisin tutustua tuohon kouluun ihan uteliaisuuden vuoksi. Mitä tänään näin, niin ne vanhimmat rakennukset kampuksella oli huippuhienoja. Oh. Sitten vielä mentiin leffaa illalla isän ja Dominkaa katsoa Dark Knight Rises. Se oli tosi hyvä ja kotoon popitettiin Gangnam Style Dominkaa. Lidian piti mennä lapsen vahdiksi. XOXO Retta. Kuulostaako hyvälle päivälle? Pakko sanoa. Sitten sunnuntai. Mut jatketaan me ihan kohta. Mitä nyt sitten? Käytetään vähän vielä tuota. Joo. Niin tää on vielä tätä samaa Catrice-palettia. Sitten mä laitan. Nyt joo. Mä en silleen oikein ajattele ehkä, että tarvii niinku meikkien olla just niitä sillä niinku jutulle tarkoitettuja.
tuotteita. Tai silleen, että esim. Mä käytän niinku tästä jotain ihanasta tästä paletista. Niinku vaikka just poskeet tollaista. Et ihan ei se voi niinku haittaa. Sitten nyt tuli ehkä vähän enemmän, mut se on ihan, se on mun tarkoituksen ihan ok. Niin et en oo niin tarkka, että käytäks mä nyt vaikka, jos mä haluaisin vaikka käyttää kajalia johonkin muualle kuin silmiin, niin sit mä niinku käyttäisin. Et jos esim. Joku tuote niinku loppuu, niin ei se tarkoita, että se on maailman loppu. Okei. Okay. Sitten jatketaan seuraava päivä. Sunnuntai. En hengästy, mutta hei, jatketaan. Kuolleita, muistin menettäneitä Transylvaniaa. Tää onkin jännä. Tää on siis lokakuussa, eli Halloween alkaa lähestyä. Ensin tietty mentiin kirkkoon, sit syötiin aamupalaa. Äiti siis lähti kautta lensi eilen Tennesseehin auttaa häävalmisteluis. Joten oltiin neljästä tänään ja siihen asti, kun torstain ajetaan St. Louisiin, Missouriin. Sitten lähettiinkin semmoiseen The Wake-juttuun, mikä on... Mä en tiedä, pitääkö mä ottaa tähänkin sellainen trigger. Mutta siis tässä on, niin kuin tämä otsikko sanoo, niin... kuolleita kirjaimellisesti. Tämä aihe ei mulle ehkä niin vaikea tai pelottava. Mutta ehdottomasti sellainen, mikä ei ole ehkä, tai siis ei kuulu Suomen kulttuuriin tänä päivänä. Mutta mun mielestä on hieno, tai siis niin kuin kunnioittavasti haluan tästä asiasta puhua. Lähdettiin. Okei. Tehdään nämä silmät loppuun sitten. Tämä ei ole mitenkään siis outoa, mutta siis tämä ei ole tämän perinne, mutta siellä se on niin kuin normaalia. Sitten lähdettiin semmoiseen wake-juttuun, eli tavallaan niinku ruumiin valvojaiset, jos niin voi sanoa suomeksi. Olihan tää silloin niinku ehkä vähän semmonen okei, tää on aivan uusi kokemus silleen niinku käytäntönä. Liikaa menemättä siihen, mitä aiempia kokemuksia mulla sitten on ollut. Anyways. Ei ole silleen salaisuuksia, mutta liikaa nyt menemättä siihen. Niin tota, luetaas. Ehkä tää on vähän vaikea. Sitten lähdettiinkin semmoiseen The Wake-juttu, mikä on kuolleille ja omaisille. Joku näitten tutun sukulainen oli kuollut, niin mentiin sinne funeral home paikkaa ja piti kautta halusin, kautta ei ollut pakko, kautta en halunnut vaikuttaa oudolta, kautta uusi kokemus. Okei, mä oon tässäkin niinku aprikoinut tämän asian suhteen. Kautta uusi kokemus, niin sitten, niin siis... polvistuttiin kuolleen vanhan mummon eteen. Se oli arkus, joka oli puoliksi auki. En voinut hengittää, kun en uskaltanut.
Sitten häippästiin sieltä. Mä kyllä muistan, että se oli niin kuin hieno kokemus. Ja se nainen, joka siinä oli siinä arkus, niin oli tietenkin silleen kaunis. Niin kuin kauniiksi laitettu ja silleen. Se oli ihan niin kuin kaunis tilaisuus. Mentiin johonkin vanhaa armeijalentotukikohtaa. Siellä oli semmoinen jätti sotakone. Sitten käytiin huvikseen hautausmaalla, kun halusin nähdä läheltä, millaisia ne on. Sitten alkoi hauska kautta hullu osuus. Mentiin näiden mummon siskolle. Sillä on... Mummon siskolle, jolla on Alzheimerin tauti ja sen mies ei kuule kunnolla. Ne oli niin huvittavia, kun kysyi samat asiat monta kertaa uusiksi ja tarjosi koko aika ruokaa lisää, kun ei muistanut. Oli kyllä meillä naurus pidettelemistä. Ne oli kyllä tosi mukavia. Sitten mentiin ostarille. En tiennyt, mitä oltiin tekees, kun oltiin yhdessä jonossa. Sitten Lydia kertoi, että yllätys, me mennään leffaan. Se oli yllätys mulle ja Domille. Hyvä yllätys, kun molemmat haluttiin nähdä Hotel Transylvania. Se oli hyvä. Sitten kotoon vielä mentiin ulos Hot Tubiin ja katseltiin Simpsoneita. Ihana päivä. Eikö se ole? Kuitenkin kuittasin tälle, että ihana päivä. Tämä oli aikamoinen niin kuin perhepäivä sillä. Okei. Nyt kun ollaan palauduttu tuosta erikoisesta päivästä, olen vähän niin kuin ajattelen, että nämä silmät on varmaan jees. Eli sitten ruvetaan. Panera Bread, maanantai. Nukuin tosi pitkään, ehkä joku yhteen. Sitten lähetti Lidian ja Dominkaa lounalle semmoiseen Panera lounaspaikkaan. Ollaan kyllä ennenkin oltu siellä, mutta se on superhyvä paikka. Käytiin aina noin, jos voin kertoa, siinä on sydän vielä perässä aina. Käytiin kaupassa ostaa leffoja pitkää automatkaa varten. Kotona valittiin leffoja matkalle myös. Tehtiin applesaucea, nam, taas sydän. Ja muilla oli tanssia pitkin iltaa. Tanssia tunteja. Ja sit katsottiin Pirates of the Caribbean äsken. Guten Nacht. Eikö se ole? Vähän saksaa tuohon väliin. Meikki on melkein valmis, mutta ei kyllä vielä ihan. Tiistai, shoppailua siskon kanssa ja kisat. Aamulla lähdettiin shoppailemaan, kun mun piti löytää mekko häihin. Löysin sen plus kengät. Itse asiassa 3 kengät ja vähän kaikkea muuta ihanaa. Sydän. Sitten olikin lähtö miittiin. Se meni ihan okosti, mutta ei tänään ollut
Ei tänään ollut niin kisatuulella. Sitten menin katsoa Marching Band -harkkojen lopun. Sen jälkeen kun ne purki showta, niin yksi tyttö pyörtyi mun eessä. Sitten mentiin hakemaan subista iltapala. En malta odottaa niitä häitä. Eka on kuulemma harjoitusillallinen ja seuraavaan päivään vasta oikeat häät. Ai niin, ja mennään Kanadan kautta. Joten meen Kanadaa. Huhuu! Matka kestää jonkun 20 tuntia. XOXO. Päivä 66. Ja otsikkona. Ihana päivä. Eli mitä voidaan nyt sitten jäädä odottamaan, että mitä ihmettä siellä häissä sitten on käynyt. Ja 20 tunnin automatka. Ja Kanadan kautta. Että cliffhanger or what? Okei. Ihana päivä. Tänään oli jotenkin tosi kiva päivä. Kaikki tunnit meni hyvin ja rennosti. Lemppari oli athletic training. Kaikki kautta monet urheilijatyypit on tosi kivoi. Esim. Claire, Andrew ja muut, keitten nimi en muista. Andrew sanoi, että kai tuut homecomingiin, kun se pelaa siellä. Mut en valitettavasti kautta / onneksi pääse. Toisaalta tyhmää, mut kuitenkin pääsen Kanadaa plus Missouri häihin. Näkee vähän laajemmin tätä maata. Plus laatuaikaa host-perheen kanssa. Harkkois katsottiin kisavideoa ja suunniteltiin semmoista lahjahommaa. Jokainen nosti yhden nimen coachin kädestä ja sillä pitää ostaa kaikkeen noin $20-25. Tässä on dollarimerkit niinku. Mutta tehdään salaa niin, että jokainen ostaa parhaalle kaverille, että on semmoinen, mistä tykkää. Mut coachille ei saa kertoa. Sitten juttelin Laurenin, Julian, Sam ja Kayleen kans vähän kaikista nuorisokulttuurellisista jutuista. Tumbling-tunnit studiolla meni hyvin ja aloitettiin harjoittelemaan mun sooloa. Olin jo ihan poikki siinä vaiheessa. Ai niin, otin myös tänään kuvia pihojen Halloween koristuksista. Kotona pakkailin äsken. XOXO, Greta. Hetken tuntuu, että mä luen suomen kieltä, mutta mä niinku puhun englannin kieltä, mutta suomea. Okidoki. Teettekö mitä? Hypätään nyt vaan tänne syvään päähän pohjoiseen, pohjoisesta päin. Olisi varmaan kiva nähdä niinku kartta, että missä mä niinku asuin ja mistä me silleen ajettiin nyt tää road trip. Oh my god, mulla on kyllä se kartta tossa jossain. Voisin näyttää sen sitten ehkä seuraavalla kerralla. Niin kuin vähän niin kuin osviittaa siihen, että mistä tää reitti meni. Koska tässä on jo tää, että koulu, Kanada, Detroit. Eli mä oon siis seuraavan nyt tän 11.10. Niin todennäköisimmin me ollaan sitten ajettu toi reitti. Mutta tarkoitus nyt tällä videolla on se, että saisin tehtyä nämä meikit. Sitten katsotaan niin kuin hiukset ja vaatteet. Ja siinä se sitten. Ja lueskellaan tässä samalla. Mun puolesta tämä video saa kyllä olla, kun tämä nyt on tällainen, niin saa olla vähän pitempikin. Niin sitten näkyy jo niin kuin koko tämä fit, tai mikä tämä on. Mutta nyt mä haluan kyllä lukea tätä vielä. Eli koulu, Kanada, Detroit. Aamulla mentiin kouluun, mutta ei ehitty kauaa ole, kun lähdettiin kello 12 kotiin valmistautuu automatkaa varten. Oli tosi siistiä. Kun päästiin lähemmäs Kanadaa, ne oli sillä yllätys. Me mennään Niagaran putouksille. Mentiin Kanadan puolelle kattoo niitä. Ne oli upeat. Sitten jatkettiin noin 4 tuntia Kanadan puolelle. Ylitettiin raja takas. Takas USA ja tultiin tämmöiseen tosi hienoa pikku hotelliin. Käytiin äsken juoksen. Okei, tässä oli siis Kanadan reissu. Elämäni kerta, kun kävin Kanadassa.
Luetaanko vielä uusiksi? Eli kun päästiin lähemmäs Kanadaa, ne oli sillä yllätys, me mennään Niagara-putouksilla. Me mentiin Kanadan puolelle kattoo niitä, ne oli upeat. Huutomerkki sydän. Sitten jatkettiin noin 4 tuntia Kanadan puolelle. Ja ylitettiin raja takaisupassa. Sellainen ulkomaan reissu siihen väliin. Ja eli pikku hotelli, käytiin äsken juoksentelemaan Dominkaa tuolla käytävillä ja pihalla oli tosi hauskaa. Siis käytävillä ja pihalla oli tosi hauskaa. Tää on kuin Zackin ja Codyn 5 tähden elämää Tiptonista pikkuversio. Siinä on yksi sarjasuositus. Sarjasuositus ja no juu. No mun puolesta tämä meikkisä oli ihan just valmis. Eli eikö se ole veksoa Retta? Sitten harjoitushäät. Matkattiin Detroitista St. Louisiin. Siinä mentiin läpi Michigan, Ohio, Indiana, Illinois, Missouri, jossa nyt siis ollaan. Eli Michigan, Ohio, Indiana, Illinois, Missouri. Onko se siitä Midwest tai jotain? Jotain sellaista. Mentiin harjoittelemaan häit, tylsä osuus oli kirkko. Käytiin hotellilla, sitten mentiin ruokapaikkaan. Se oli ihana, semmoinen italialainen. Kaikki oli italialaisia syntyperältään. Sitten huomenkin. Ja ruokaa, ihanaa, plus juoma. Käytiin vähän tutkii hotellia, huomen häät. Eikö se ole? Häät. Okei. Tää vielä ainakin halutaan lukea. Elikkä niinku toi haluaisin sillä, että joku saavuttaa sellaiset niinku mitä se on, semmoset bushy eyebrows. Sellainen olisi kiva. Niin en sillä niinku kovasti säästele tän tekniikan kanssa. Musta olisi ihan tarpeeksi nyt. Niin totta. No mä ajattelin, tulee vähän tällaista. Ja. Eli tässä oli tuotteena siis joko Seppälästä tai HVTM:stä tämmönen harja, mikä on niinku tällainen 15 menevä. Niin sillä mä niinku noin kulmat sit laittelen. Sitten tää on, ottako, onkohan ne vielä tähän myynnissä, mitä tämän kaltaisia, mut eli siis luomivärijuttu H&M:stä, missä on tässä ollut se pehmuste, niin meitä on nyt siis niinku joko tää on TMI tai sitten olette tosi onnekkaat, että saat mennä tämän. Okei. Eli tässä on niinku se juttu, milloin voin laittaa tätä. Niin mut mä siis otan nää niinku pois tästä ja sitten sillä pensselillä otan tuolta kulmahommaa. Niin kuin sanoin, tämä on luomiväri, mutta mä käytän sitä kulmia, on käyttänyt 1 000 000 vuotta. Mut, anyways. Ruvetaan nyt ainakin vielä tää yksi päivä ja sitten katsotaan, että mihin mun hiukset ja vaatteet ajautuvat. Mitäs tykkäätte mun matkamuistosta? Tää on tehty ennen sitä, just kesä ennen. Yksi vielä. Nyt se on väärinpäin, mutta näette mikä se on. No, anyways, niin sitten just ennen kuin mä lähdin tonne vaihtoon, niin siinä kesä on tehty. Joo, elikkä häät. Tähän vielä. Tää niistä on meikki valmis. Voidaan mennä.
kuvitella, että oli niin pitkä, että mulla loppui tila muistikortilta. Tää on siis tätä Lumenen, onks tää Lumenen, tää Nordic Girl tuotesarja tai jotain sellaista. Niin hänen ja sit on niinku valmis. Tää meikki totta kai siihen saattaa tulla vielä jotain lisää. Jos mun löytyy jotain glitteritarroita tai niin, niin saattaa sitten tulla esimerkiksi. Tää on niin huulikilta. Nyt pidetään siis pikku tauko. Ja sen jälkeen laitetaan mun, katsotaan hiukset, miten ne menee, ja sitten vaatteet. Ja luetaan toi viimeinen päivä tältä kerralta. 69. päivä, häät. Eli sitten olisi niinku se 70. päivä sitten seuraavalla kerralla. Mut joo, palataan vielä kohta. No niin, eli nyt katsotaan, mitä mä voin päälle. Kaksi asuvaihtoehtoa. Mä kokeilen eka sitä, jonka mä ajattelin pukea, ja sitten jos ei se ole kiva, niin mä kokeilen tota toista ajatusta, mikä tuli mieleen. Niin mä voin nyt näyttää kuitenkin ne. Eli toinen olisi niinku nää. Ja sitten toinen olisi niinku nää. Niin mä kokeilen eka tätä ekaa vaihtoehtoa. Tässä on nyt eka vaihtoehto. Mut mä jotenkin niinku täysin fiilaa tätä nyt. Mut mulla tuli idea tässä, kun mä puin. Niin katsotaan nyt se idea. Ai niin joo. Olis pitänyt tän näin. Niin tämmönen idea tuli sitten. Sittenkin. Vähän rennompi. Raikasolo. Niin mennään tällä. Eli tällainen sitten tän paidan voi laittaa niinku päälle, jos haluaa. Mitä mun hiukset haluaa tehdä? Jotain tällaista. Mun ilmeet on varmaan ihan mahtavia. Niin tota tavallaan niinku jotain niinku tälleen, mutta
En tiedä, pitäisikö tämä kohta niin kuin nopeuttaa tai jotain. Mutta aloitetaan nyt ihan kunnolla, kun kohta on kuitenkin noin häät. No siis kohta on ne häät, että päiväkirjassa. Ja mun pitää nyt hakea jotain juttuja. Oletteko vielä siellä? Nyt vielä viikonpäivä. Päivä 69, joo, häät. Ennen häitä mentiin St. Louisin eläintarhaa vähän kiertelee. Ja siitä sit käytiin vaihtaa juhlavaatteet. Ensin mentiin kirkkoa, tehtiin vihkimisjutut YMS. Oli vähän semmoista vapaa-aikaa ennen juhlia, niin mentiin lounaalle semmoiseen kivaan paikkaan hotellin viereen. Oltiin siellä meidän perhe plus Diane, Bill ja pari muuta tyyppiä. Mutta noille Diane ja Bill-tyypeille mennään Thanksgivingiksi. Ne on jotain hullun rikkaita ja ne rakentaa Thanksgivingiksi. Mitä? Eikö mennä Thanksgivingiksi Janille? Uutta kotia, johon tulee oma siipi vieraille jne. Sieltä sitten mentiin iltapäivällä häiden juhlaosuuteen. Se oli semmoisessa puistossa, mutta kuitenkin juhlahuoneessa. Se oli tosi hieno, ihan kuin leffoista. Ruoka oli tosi hienoa ja hyvää. Ja loppuillasta oltiin... Lopaks mä niinku... Vähän nyt monta tasks. Loppuillasta oltiin koko ajan tanssis Lidian ja muiden kanssa välillä. Opin uusia tansseja, mutta... ei mitään valsseja yömmäs. Se oli semmoista nuorekasta ja helppoa tanssia. Oli tosi hieno päivä. Oli nuorekasta ja helppoa tanssia, eli varmaan just näitä Cotton Eye Joe, YMCA, Finmottista. Eli kohtuullaan ihan siis niinku, tai nyt ollaan luettukin nämä kaikki. Ja tällä kertaa luetaan, eli Exo-Exoretta ja kohta Reveal, mun koko tää tyyli. Mulla ei nyt peili, että on luo tää kameran. Juttu, mistä mä katon. No, siinä oli häät. Varmasti toi koko niinku reissu oli tässä se koko kohta, eikä sillä niinku nimenomaan ne häät. Mut noi kaikki jutut ja siis Thanksgivingina sitten lisää näistä. Ne oli tosi mukavia, ihania ihmisiä, että oli kiva muistaa nyt tähän väliin. Ja katsotaan mun tyyli ja sitten se on morjesta. Niin kiva, että oot tullut kuunteleeksi oikeastaan. Huippu, kiva juttu. Tilaat tää systeemi, jos et ole vielä tilannut. Ja tykkää kaikista mun videoista. Mutta kiitos. Eli make it, hiukset ja asu.